Kuka? Yhteen. Kuka on? En. Mä oon. Oota, ei vielä. Yksi. Toi. Itse. Ei saa ottaa tästä. Ei niin. No niin, Oota, mä katon palvelua. Missä on mun puhelin? Oh no! Onko sulla puhelin mukana? Ei. Oi, ei. Missä se puhelin? Ottakaa mun puhelin. Onko toi meidän puhelin? Ei. Miksi? No, anna se puhelin, anna mä katon. Ei tää ole sinun. No nouse, mä tarkistan, onko sulla kaikki. Ei sillä puhelinta. Nouse! Niin, saa tarkistaa. Tarkistetaan. Mitenkään? Tarkistakaa, onko. Ei. Onks tässä? Tässä Ei, on ei oo mitään. Tämä on minun oma. Sinulla on varmaan erillä. Mutta Mutta mulla on vähän sotkupuhelin. Okei. Mulla on siisti. Niin No tää on siisti. Katso nyt tätä. kuitenkin eläkuussa. Katso, täällä on pelkkä tämmöstä ja tämmöstä mitä vaan. Hei! Näyttäisikö, kun tää oli mun puhelin? Ei ollut. Anna mä katon. Ei ole. Tää on mun. Nyt, ottakaa sitä kiinni!